No niin, tässä on nyt vähän semmoinen historiallinen hetki, että maailman viimeisten Megasquirit 1 rosujen ohjelmointi, eli nämä on tyhjiä, noissa ei ole minkäänlaista koodia sisällä, mutta minulla nyt sattuneesta syystä on olemassa näihin ohjelmointilaite ja Jeesuksen aikainen läppäri. Onneksi löytyi vielä semmonen, jotta sai vielä nämä ohjelmat toimimaan. Nämä ei todellakaan toimi missään Windows XP:stä eteenpäin olevassa laitteessa. Se on kohta näkyy se, että miksi. Piti tuo näyttökin laittaa tähän, kun tuo läppärin näyttö meinasi hiipua välillä. On tommonen Brock 08 SZ-ohjelma. Ja niin kuin näkyy, niin se ei toimi kuin 95, 98 ja NT Windowsissa. Ja sieltä valitaan tuo protokolla ja ylipäätään pitää olla 16. Onkohan tuo 32? No joka tapauksessa pitää olla, ei saa olla edes 64 toi arkkitehtuuri, jotta katsotaan, että on tyhjä. Kyllä, tyhjä se on. Sitten otetaan tuolta toi Megan koodi siihen. Extra noin. Sitten pannaan menemään sinne koodiin. Tää on niinku, nämä on tyhjänä, niin noille ei tee mitään. Niitä ei pysty käyttämään. Siinä on laitettava niin sanottu bootloaderi. Ja nyt se sinne menee. Mutta todellakin siis mulla on kaikki viimeiset Mega 1-prosessorit. Tässä on vaan puolet. Mä oon jo ohjelmoinut noita, niin toisen mukaan. Tää oli tää laatta täynnä, mutta pakko oli ruveta ottamaan jo vähän muistoksi itselleenkin. Tässä on semmoista historiahavinaa. Tämän jälkeen näitä ei enää niinku tule. Mutta ei siinä mitään. Mulla on. Katsotaan loppuun toi. Niin ja tosin vielä on sanottu, että tähän vanhaan läppärinkin niin piti niinku laboratoriovirtalähteestä ottaa virtaa ja jännitettä. Tossa ei tietenkään toi akku pelaa ja kun se akku ei pelaa, niin mennäisi olla aikamoinen työmaa, että saa edes heräämään toi. Mennäisi olla, että BIOSia myöten mennäisi olla jumissa. Onneksi alkoi pelaamaan. Nyt on vaan pakko niin ohjelmoida kaikki kerralla, jotta ei voi luottaa siihen, että tämä ikinä enää käynnistyy toista kertaa. Mutta MS1 on ihan hyvä moottoriohjaaja. Ei siinä ole niinku laitteena mitään vikaa. Se on vaan kohta 30 vuotta vanha. Toki uudemmat prosessorit MS2, MS3 saahan ne laitettua mihin tahansa niin sanottuun pohjalevyyn, eli siihen piirilevyyn, mutta ne on aika arvokkaita. Nämä nyt ei ihan niin paljon maksa, mitä toi MS2 prosukortti tai MS3 prosukortti. Ei nääkään ilmaisia ole enää. Noin. Sinne meni. Se on valmis. Tuolta vaan pannaan ohjelma kiinni. Noin, että laitteesta häviää virta ja sitten voidaan ottaa tuo pois. Kiitos.